No niin, morjesta. Jälleen kerran tuli käytyä pellolla ja keli oli ihan kaamea, vettä satoi ja tuuli niin perkeleesti. Oli pimeä, kylmä, nälkä, mitä vie. Mutta jotakin löytyi kuitenkin. Katsotaan niistä taas pieni pätkä seuraavaksi. Taas ollaan pellolla ja synkkää on ja vettä satelee ja ensimmäinen joku pyöreä lätkä löytyi, mutta on niin sileä, että en tiedä onko kolikko vai mikä. Tuossa taitaa nuo öörikolikon muodot itse asiassa nyt näkyy. Jes, pistetään laukkuun ja katsotaan löytyykö lisää. Ai että kuulkaa, nyt näyttää siltä, että joko löytyy alumiinipennikolikko tai sitten hopea kolikko. Oi. Joku venäläinen hopea kolikko se on. 1849. Olisiko se sitten 10 kopeekan kolikko. Ihan mahtava löytö. Jes. Tämän takia täällä savessa ja mullassa ja vesisateessa kannattaa tarpoa. Niin niitä herkkuja täältä vaan nousee. Ihan mahtavaa. Lisää löytyy Venäjän rahaa. Alkaa olla sen verran hämärää jo, että en taida enää kuvata näitä löytöjä täällä pellolla. Ei näistä hankissa saada enää mitään selvää. Joku kupari kopeekan kolikko se on kyseessä, mutta katsellaan sitä sitten vielä paremmin, kun pääsen kotiin puhdistelemaan. Mä jatkan hommia ja palataan sitten löytöihin, kun pääsen tältä pellolta takaisin kuiva ja lämpimään. Katsotaan, mitä löytyy vielä. No niin, nyt on päästy sisälle kuivaan ja lämpöiseen. Kaikki on taas hyvin. Siinä on tämän päivän löydöt. Kyllä siellä kannatti vaan tuo tänäänkin vesisateessa ja kurassa mönkiä. Kyllä sieltä kaikenmoista mielenkiintoista löytyi. Tossa ehdottomasti tämän päivän paras löytö. En ole aikaisemmin hopeista kopeakolikkoa löytänyt ja tänään löytyi 10 kopeakan kolikko 1849. Ihan loistava löytö. Tää on kyllä. Hopearahat on aina loistavia löytöjä. Niiden perässä sinne aina mennään. Sitten löytyi vähän muutama sivuosuma. Tuossa olisi tuommoinen solki. Siinä olisi toinen solki, missä kieli vielä paikallaan. Kolmas solien osa. Näitäkin mä oon löytänyt aikaisemmin, mutta tämä on selvästi jotenkin vanhemman oloinen, koska tämän näkee, että tämä on käsin tehty. Tämä ei ole koneellisesti valmistettu, vaan tämä on ihan sepän takoma tai joku muu vastaava. Niin kuin näette, siinä on selvä tuommoinen käsityön jälki. Ei ole koneellisesti valmistettu. Ihan jees löytö. Sitten on joku kellonpalane. En tiedä minkä, pistäkääs kommenttia, jos osaatte kertoa paremmin tästä jotakin, että mikä kello olisi kyseessä. Kukkanappi. Ei reissua ilman kukkanappia. Näitä löytyy melkein joka kerta. Siinä on yksi sileenappi. Yksi kuperanappi. Sitten oli vielä muutamia kolikoita, eli tuolla paikalla on ollut ilmeisesti vähän enemmänkin venäläistä toimintaa, koska siinä on tuo löytyi muutama muukin kopeakaraha. Tuossa on yhden kopeakan kolikko. 1841 taitaa olla vuosiluku. Onkohan tämä yhden kopeakan vai onko tämä. Ei taida olla. Onko tämä yksi neljäsosa kopeakka tai yksi
Puolikas kopeekka. No, en osaa sanoa. Pitää vielä vähän selvitellä. Mutta hyvä löytö joka tapauksessa. Kopeekkarahoja mulla ei ole aikaisemmin ihan hirveästi plakkarissa. Siinä on yhden kopeekan kolikko. 1840 taitaa olla tämä. Eli ei tuo äskenen, se on joko puolikas tai neljäsosa kopeekka tai joku sellainen. Tämä on yhden kopeekan kolikko. Sitten oli perus näitä ruottirahoja. Tuossa on skillinkiraha 1700-luvulta. Näitä on löytynyt jo aika paljon tähän mennessä. Sitten pari huonokuntoista öörekolikkoa. Niin kuin näette, tästä ei saa toiselta puolesta mitään selvää. Toiselta puolelta hiukan erottaa, että on öörekolikko kuseessa. Nämä on 1700-luvun öörekolikoita. Sitten löytyi vielä yksi mielenkiintoinen, mitä ei ole myös usein tullut vielä vastaan, eli yksi Daaler. 1700, onko se sitten 15? Tämä oli mielenkiintoinen löytö. Näitä ei tosiaan ole vielä kovin usein vastaan tullut. Ja aina on mukava löytää jotakin sellaista, mitä ei ole aikaisemmin löytynyt. Muutenkin tänään oli hyvä päivä siinä mielessä, että oli noita kopeekakolikoita paljon liikkeellä. Ja edelleen ehdottomana helmenä tämä hopeinen 10 kopeekan kolikko. Ai että, on se vaan nätti. Näitä lisää, kiitos. Jes. Kelit näyttää edelleen siltä, että hommat jatkuu nyt vielä metallinetsinnän osalta. Todennäköisesti päästään vieläkin pellolle. Että ei tässä vielä päätin kauden vähän turhan aikaisin. Mutta tehdään näistä sitten vielä joku oma koosteensa, sitten kun se kausi ihan oikeasti loppuu. Ei muuta kuin ensi kertaa.